poppauksen yksi perusongelmista on se, että monesti se menee vuoropohjaiseksi tappeluksi. En tiedä, onko se vaan luonnollista, että ensin torjutaan ja sitten kun on tilaisuus, niin lyydään. Mutta tässä ei periaatteessa mitään järkeä, koska silloin se perustuu ainoastaan siihen, että aina sä menet vastustajan vastaan silloin, kun sillä vastustajalla on parhaimmillaan puolustus. Sen takia mä annan nyt teille tekniikan siihen, että millä tavalla saa pikkusen auki ja missä vaiheessa sitä kannattaa hakea sitä hyökkäystä. Ja tietysti vastustaja on heikoimmillaan puolustuksessa silloin, kun se hyökkää. Näytetään malliesimerkki tästä seuraavasta tekniikasta. Ja sitten ota peremmälle. Tämä on nopeat esimerkki. Ota ulomasta puolustus siihen. Joo. Näyttääkö meidän toisinpäin? Näyttäkö? Selvä. Sitten samat hitaammin. Tästä. Joo. Tekniikan hyvät puolet tässä on se, että tämä on erittäin toimintatehokas. Tällä saa vastustajan hengiltä todella tehokkaasti. Ja perusasemassa tämä toimii erityisen hyvin jopa tornikilpiä vastaan, toimii kaikkia kilpityyppejä vastaan. Tekniikan miinuksia on tilanteet, joissa jää helposti, jos tekniikka epäonnistuessaan vie todella huonoa asemaa, tekee susta ihan varmasti kuolleen. Et iso riski, iso hyöty. Aloitetaan siitä ensimmäisestä vaiheesta ottamaan vaiheittain. Ensimmäisenä tässä on tarkoitus myös saada vastustaja provosoitumaan ja hyökkäämään sua kohti. Eli otetaan pikkusen lähemmäs, mennään selvälle lyöntietäisyydelle ja lasketaan tässä vaiheessa jo miekka alas puolustamaan valmiuden vuoksi jalkoja. Vasta tulee monesti taipumushyökkäystä myös jalkoihin, kun tullaan kohti. Lasketaan puolustus selkeästi alas, houkutellaan vastustaja lyömään sua ylöspäin. Tästä monesti seuraa se, että vastustaja lähtee lyömään sua ylävartaloa kautta päätä kohti. Tässä vaiheessa meni äskeisen asentoon. Tässä vaiheessa vastustajalla aukeaa tää toinen puoli hyvin pitkälle. Täältä aukeaa käsi ja täältä aukeaa vatsa. Tässä näette tämmöisen hyvän perushyökkäysasennon. Tää suojaa todella hyvin päätä. Ja tää suojaa todella hyvin tätä alakautta. Ja jos sä lähdet hyökkäämään tänne, niin sä oot itse todella vaarassa. Ja perusasemana seuraavaksi jonkin kohti saat tästä alas. Niin hieman väistitte ylävartalolla ja nostatti meikan käteen. Ja that's it. Eli ekana lasketaan puolustus. Tehdään provosoiva liike kohti. Se voi olla, omalta mukaan se voi olla semmonen, että vaan laskit sen, ettei mitään muuta. Se voi olla, että sä viette oikein pitkälle lähemmäs. Mitä lähemmäs te menette, sitä varmemmin se sua lyö. Ja sitä varmemmin sen jälkeen saatte vastata henkilölle, kun te olette niin lähellä ja syvällä, että jompikumpi kuolee varmasti. Sulle turvallisin ratkaisu on tässä vaiheessa se, että sä et liiku ollenkaan, vaan laskit puolustusta. Jos vastustaja ei lyö, sulla on edelleen asiat ihan hyvin. Jos vastustaja lyökin, sun tekniikka ei onnistu. Tilanne on kohtuu turvallinen vielä molemmille. Sama vielä vaiheittain. Suojaus alas, provosointi, miekka ylös. Ja sitten vastustajalla on mennyt käsi ja sitten eteenpäin ei enää mitään hätää. Sama toisinpäin vaiheittain. Puolustus alas, provosointi ja käsi.
Ja tässä tosiaan voi sitä omaa henkeä sen verran arvostaa, että samalla kun tekee tekniikkaa, niin väistää. Mutta ottakaa huomioon, että tässä tekniikassa tämä kilpi ei tee mitään. Tekniikkahan on periaatteessa tämä, jolloin sulle jää ihan vapaa puolustus, että vaikka se vastustaja lähtisi lyömään mihin tahansa muuhun suuntaan, sulle ei ole kilpi sitoutuneena ollenkaan tähän tekniikkaan, joten sä voit hakea todella laajalti sitä puolustusta joka paikkaan. Sen takia tämä ensimmäinen vaihe tässä tekniikassa on todella turvallinen. Sitten siirrytään tekniikan siihen toiseen vaiheeseen. Tämä perustuu siihen, että jos lähdet hakemaan tätä tekniikkaa ja kaveri torjuu käteen tulevan iskun. Tässä vaiheessa sulla taas on aika auki puolustus, tästä on helppo lähteä pois, mutta toisaalta se riski pois lähtemisessäkin on, niin mä lähtisin mieluummin tulee kohti. Tässä vaiheessa sulla on nyt hyvä asema, että sulla on kontakti vastustajan miekkaa, mutta toisaalta vastustajalla on kontakti sun miekkaa. Eli tällä hetkellä etu ei oikeastaan kummallakaan. Sitä etu lähdetään hakemaan sillä, että poikkeuksellisesti, ainakin meikäläisen näkökulmasta, liikutetaan tätä takempaa jalkaa, eikä enää liikutakaan etumaisella jalalla. Haetaan takemaisella jalalla suojaa vastustajan kilvestä. Mennään toisinpäin. Samalla kun tässä tekniikassa lähdetään hakemaan suojaa vastustajan kilvestä, jastaan kohti, siirretään olkapäätä lähemmäs vastustajaa ja tumpataan miekka sisään. Ja tässäkin vaiheessa sama juttu, eli tämä tekniikka on käytännössä tämä. Ja kilpi on ihan vapaana, ja kilpi menee sinne, missä vastustajan miekka on. Ei tämän tekniikan mukaisesti. Vaan jos vastustajan miekka tulee sulla vaikka selkään, niin sitten sä torjut sinne selkään. Mutta lähtökohtaisesti tämä tekniikka onnistuu varmiten nimenomaan silloin, jos sä oot saanut sen kontaktin vastustajan miekkaan, ja sitten vasta astut lähemmäs. Sama hitaammin ja vaiheittain. Lasketaan puolustusta, provosoivaa vastustaja hyökkäämään, lähdetään hakemaan kättä, vastustaja torjuu, ei onnistu. Takempi jalka siirtyy vastustajan taas, tumpataan miekka ja koko vartalo vastustajaa päin. Tässä kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että ei vaan lähde hakemaan sillä, että astuu tänne kohti ja lähtee hakemaan kädellä silleen, että jos vastustaja työntää kilven tarpeeksi kauan ja torppaa, niin tällä kädellä sitä voimaa ei saa. Voima pitää siirtää koko vartalolla siihen, että sä pääset sinne sisälle. Ja sama toisinpäin vaiheittain. Lasketaan alas, provosointi, haetaan kättä, ei onnistu. Jalka sisään, haetaan suojaa vastustajan kilvestä ja miekka sisään. Tässä tekniikassa se voi hakea todella kaukaakin sen, että itse suosin tätä tekniikkaa yleensä hakea, että aika matalalle, että oikeasti haetaan suojaa. Niin kunnon nylkytetään sitä kaverin jalkaa ja haetaan vaikka tonne asti. Ja ulottuvuus on aika pitkä ennen kuin sä edes joudut vääntämään sitä kaverin kilpeä vastaan. Ja sama vielä kerran vaiheittain. Alas. Haetaan kättä, ei onnistu. Ja sisälle. Käännetään vielä tää paketti silleen, että näkee lopputilanteen. Eli jalka on tosiaan, mitä pitemmällä se jalan saat, sitä enemmän sä saat suojaa, mutta toisaalta sitä pitempi matka sulla hakee. Sitä kannattaa hakea se oma hyvä matka. Itse mä yleensä tykkään vaan pistää sen jalan sinne vastustajan jalkojen sekaan. Silloin sillä vastustajallakin menee pasmat sekaisin, sen tilanteesta on vaikeampi lähteä pois. Ja sitten sulla on sä oot tarpeeksi lähellä. Ja sit sun ei tarvitse keskittyä sun jalkoihin, vaan sun jalat toimii sun silminä, sun tuntosarvina. Sä lyöt jalat tonne, sä tiedät missä se vastustajan jalka on. Sitten ei tarvitse siitä enää murehtia millään tavalla. Ja kun harjoittelee ja tulee rutiiniomaiseksi, niin se jalka löytää aina sen paikan sieltä. Lyödä toista jalkoihin. Periaatteessa voi tehdä vähän silleen potkaisemollakin sinne silleen hellästi, että se jalka löytää sen paikan. Sitten kolmanteen osaan. Eli jos tää varsinainen aloituspaikka ei onnistukaan, mistä ollaan haettu, ei riitä pituus, sitten tää homma pitää repäistä auki. Eli itse tässä vaiheessa tykkään, tällä on ehkä vähän huono lähtö, jos mä lähden kiskaseen tälle, niin täällä helposti jää, että miekka jää jumiin. Ja sitten sen jälkeen vastustajalla onkin se etulyöntiasema. Vaan tässä tilanteessa mä tykkään käännä miekan toisinpäin. Se suojaa mua vielä itteeni. Ja ainoastaan mun pommeli on sidottuna vastustajan kilpeen. Eli miekka on käytännössä hyvinkin helposti irrotettavissa käytössä.
Pommeli toimii koukkuna ja avataan vastustajan paketti. Ja otetaan vaiheittain. Perusidea ihan sama kuin aikaisemmissa vaiheissa taas. Puolustus alas, provosointi, haetaan kohti. Jos ette saa vastustajan hengille, koukatkaa. Sama huomio kuin aikaisemmassa, eli kädellä ei sun pidä lähteä tästä koukkimaan millään perusteella. Vaan se pitää saada taas sen semmosen syliin tätä pakettia ja vartalolla auki. Tähän saa paljon enemmän voimaa ja helpoutta, jos pääsee vääntää kilvellä mukaan. Mutta jos te väännätte kilvellä mukana, niin sitten on paras olla keksinyt jotain tosi hyvää miekan varalle. Sitten se pääsee ihan vapaalle. Tää pitää pystyä periaatteessa hakemaan ihan. Mutta tähän saa kyllä todella hyvin voimaa, jos mieka saa omalle keskilinjallensa ja tästä pääsee vääntämään auki. Niin siinä ei välttämättä tarvita lisävoimaa. Enemmänkin se on ehkä sen asia, mistä pitää oppia eroon, että ei lähteä kilvellä sitä auki. Mä teen sitä helposti, koska se tuntuu niin helpolta, niin 2 kertaa tulee pikkusen lisää voimaa. Ja sitten se on innostavat tuplat. Tosi hieno tekniikka mennyt ihan pilalle. Nämä viimeiset osat näistä tekniikoista, mikä tässäkin on tosiaan vaan paketti siihen, että jos mitä olet halunnut tehdä, ei onnistu. Että karkuun lähteminen tästä tilanteesta on todella huono. Tästä ei voi lähteä mitään kautta nopeasti karkuun. Etujalalle jos lähdet karkuun, paljastat selän, takajalalla, jos lähdet karkuun. Tulee 2 askeleella aivan liian hidasta. Kaveri kyllä kävelee mukaan. Vaan hoidetaan homma loppuun asti ja auki. Sama toisinpäin ja vaiheittain. Puolustus alas, provosointi, haetaan, ei onnistu. Jalka, heitetään reippaasti tonne, vartalolla paketti auki. Ja muistakaa taas, kilpi ei ole sidottuna tekniikkaa millään tavalla, kilpi on siellä missä vastustajan miekkaa. Ja se on paras, jos kilpi on koko ajan siellä missä vastustajan miekkaa, mutta sun ei tarvittaisi vastustajan miekasta huolehtia yhtään. Sulla on taas yksi tuntosarvi, katsoo tarvitsisi vastustajan jalkaa, toinen katsoo missä vastustajan kilpi, ja pääset keskittymään siihen, että miten se on väännetty sen kuoreen auki.